Steiner-koulussa, meidän Steiner-koulussa on parasta yhteisöllisyys, mikä meillä on. Tämä osui just aikuistumisprosessin aikoihin tämä lukio, mutta kyllä mä uskon, että tämä ympäristö, se, että täällä ei ole ollut mitään valtavia niin kuin paineita ja vaatimuksia, niin kyllä se on ihan varmasti vaikuttanut siihen, että tulevaisuudessakaan niin mä en tule vaatii itseltäni niin kuin liikoja. Jos mulla on joku mieltä askarruttava asia, niin mä siitä voin niin kuin kysyä opettajalta ja ihan varmasti niin kuin, sit siitä syntyy keskustella ja sitten pystytään jutella. Meillä on tämä vertaissovittelutoiminta koulussa, niin siitä on oppinut tätä kiusaamissovittelutilanteita, niin niistä on tullut sitten näitä sosiaalisia taitoja esille. Ja joissain aineissa pystyy niinku, on jotain opintoretkiä ulkomaille. Mä oon ollut siis Ruotsissa, sitten mä oon ollut Sveitsissä, CERNissä, sitten mä oon myös ollut Itävallassa. Kyllä mä uskon se, että on luova, pystyy tuottamaan kaikenlaisia maalaustöitä sun muita tällaisia, niin kyllä mä uskon, että siitä on sitten tulevaisuudessa apua, varsinkin tämmöisissä suunnitteluasioissa sun muissa. Jos kiinnostaa käytännönläheinen, luonnonläheinen, yhteisöllinen ympäristö, jos kaipaa sellaista niin kuin, tai tykkää sellaisesta todellakin niin kuin rennosta porukasta, myös hyvällä mielellä, ihmetellään maailman asioita yhdessä ja opiskellaan niitä. Minusta tämä on oikein oiva paikka